Tervetuloa seuraamaan 11 kerran Lego Indiana Jones läpipeluuta, jossa me viime kerralla käytiin tyhjentämässä vihdoin tuomion temppelistä kaikki, mitä siellä oli tyhjennettävissä, ja nyt meidän pitäisi päästä karkuun kaivoksista, jonne me jäätiin tuolla tuomion temppelissä viimeksi jumiin. Ja tää on nyt semmonen taso, jota mä ootan yhtäältä innolla ja toisaalta kauhulla. Pääsette hetken kuluttua kyllä kuulemaan miksi. Ja toki tää taso alkaa perinteisesti tämmöisellä tappelukohtauksella. Jes, miekka heti käyttöön. Mä oon varmaan tehnyt hyvin selväksi, että tämä ja lapio on ihan meikän lemppariaseet tässä pelissä, ja se ei tuu varmaankaan muuttumaan, ellei sitten vielä myöhemmissä tasoissa ilmene jotain muita loistavia välineitä, mutta kuolehan tukeeni siitä. Aika paljon siis tää Molaram on oikeasti kyllä niinku rekrynnyt väkeä tänne, tai no rekrynnyt on vähän väärä sana, pakottanut tänne tuomion temppeliin mukaan, sillä noita vartijoita mä voisin sanoa, että me ollaan kuitenkin niinku jo useamman kymmentä ihan helposti käyty tuhoamassa. Ja nythän tilanne on tosiaan semmonen, että minecartit ei tietenkään ole vielä aivan kunnossa, eikä tää niille tarkoitettu ratakaan, niin ennen kuin me päästään pakenemaan tuomion temppelistä, niin meidän on totta kai tehtävä asian kuuluvia korjaustöitä. Ja todennäköisesti siinä sivussa tapettava sukupuuttoon lisää tugeeneja. Ja sieltä tuli dynamiittia. Mä toivon, että se pitää käyttää vaan tuohon, eikä mihinkään muuhun. Sieltä Willy kiljuki hyvin heti siihen perään, ei oo dynamiitit selvästi hänen juttunsa. Mut sen sijaan nuo kolikot on. Me ei tuota arkkua tarvita, mutta nää loput rahat tarvitaan, koska mä vähän väittäisin, että tämä voi olla ensimmäinen semmonen taso, jossa täysrahan saaminen saattaa jäädä likeelle. Koska tosiaan tämä on yksi semmonen juttu, joka Jones 2:ssa oltiin jätetty kokonaisuudessaan pois. Tää kaivoskärryajelu ja pakotuomion temppelistä, ja siis se ärsytti mua aivan törkeästi silloin, kun mä sitten lopulta näin sen tuomion temppelin elokuvan, koska mä olin totta kai jälleen tyhmänä pienenä lapsena pelannut pelkästään Lego Indiana Jones 2, niin mähän olin aina luullut, että siinä Jones 2:ssa näytetään kaikki, mitä itse elokuvassakin tapahtuu, mutta asiahan ei missään nimessä suinkaan näin ole. Ja tuoltakin vielä loput kolikot talteen, ja tuo meidän minecartti jumittu tuohon. Mä en tiedä, pitäisikö sille käydä tekemässä jotakin, vai pitääkö meidän oikeasti vääntää täältä tämmönen niinku minecartin nostosysteemi kokonaisuudessaan, koska tuonne pääsisi Jonesilla. Mutta eikö saadaanhan me Jonesi tuonne ylös, tuossa näyttää olevan anteliasti tikapuut. Kerrankin Lego-peli on tehnyt jotain valmiiksi meidän puolesta, että aivan kaikkea ei tarvitse rakentaa itse. Tai ainakin mä toivon, että me ylletään tästä. Näyttää vähän pahalta, mutta enpä meekään väittämään. Otetaanpa sittenkin vielä Willy tuolta ja käydään nykäsemässä tuolta vipua, koska mä luulisin, että Willy ainakin yltää sinne, ja pakkohan sen on yltää, koska eikös me just äsken pompittu tuolla ylhäällä. Tässä taas näkee tämän niin kuin meikän keskittymiskyvyn erittäin mainiosti. Asia, joka on tapahtunut pari sekuntia sitten, niin on jo päässyt melkeinpä unohtumaan. Okei, tuohon ei pääse, mutta katsotaan päästäisikö me. Onko tuo läpinäkyvä, tai siis läpikuultava ylhäältä tämä palkki? Okei, taitaa olla. Joo, no katsotaanpa, voinko mä seuraavaksi käyttää tämmöistä tätä minecarttia. En todennäköisesti, koska joo, tuosta puuttu kiskot. Ja siis tämä on kanssa niin minua. Ei vahingossakaan voi yrittää sitä helpointa, vaan pitää niin kuin aivan vaikeimman mahdollisen kautta olla joka kerta lähdössä liikkeelle, mutta semmoista se on. Ja oi hitsi, hienosti muuten simuloitu tuo minecartin raskaus, kun se työntyy noin hitaasti, koska mä voisin kuvitella, että tuommoista ei tosiaan ole oikeastikaan mitenkään ihan kauhean kevyt työntää. Ja joo, vedetäänpä tämä ihan tai työnnetään ihan tuonne. Ja nyt päästäisikö me jotenkin tuonne ylös? Kun siis mä väitän, että me käytiin siellä jo jossakin kohin, mutta tosiaan meikän muisti ei enää riitä sinne asti. No niin, täältä me päästään jo. Ei me olla todennäköisesti käyty missään kohin, koska tämä on niin kaukana. Jonesilla pompataan tuohon ja sen jälkeen kelataan Jonesi tämmöisellä aivan järkyttävän ihan järkyttävän kolisevalla vinssillä, tai hissihän tuo ehkä paremminkin on, niin sillä ylös. Ja että siis nämä kohdat, joissa Jones hyppii tällä ruoskalla tämmöisten kielekkeiden yli, niin näissä on vaan kyllä joka kerta fiilistä. Mä tykkään tosi paljon tuosta animaatiosta. Ja nyt muuten ihan birun tarkkana, että mä en putoa tuosta, hyvä. Koska tämä on kans heti, kun pitää tehdä vähäkään tämmönen käännös ilman, että mä näen Jonesin varjoa, niin aivan saman tien on hukassa siitä, että miten tää pitää tehdä. Ja tämä on
tai siis miten tuosta pitää kävellä tuosta esteen yli, mutta tämä on ihan hauska. Meidän pitää saada nämä kaikki hahmot pomppaamaan tämän hissin päälle, koska tämä toimii painon avulla tämä hissi, ja nämä kolme hahmoa on kolmestaan yhtä painavia kuin mitä tuo mainkartti on, niin saatiin nostettua se tuonne ylös. Ja nyt käydäänpä työntämässä se loppuun asti, niin päästään peliin ja ihan heittämällä myös yhden Jones-elokuvien eeppisimmän toimintakohtauksen ääreen. Nää vähän vielä Jones ja kumppanit miettii mitä tekee, mutta nyt tulee tugeeneita varmaan ensimmäistä kertaa aseiden kanssa. Ja nuohan muuten lähti venemään noi mainkartit ihan pikkusen äkäseen. Ja no niin tosiaan, tämä kohtaus toimii sillä tavalla, että meidän pitää kallistua aina oikealle puolelle ja sen jälkeen lyödä noita kelloja tai liikennevalojahan nuo ehkä paremminkin on. Ja nuo pitää aktivoida tietyn ajan sisällä. Ja se, minkä takia mä sanoin, että mä ootan tavallaan innolla, mutta tavallaan pelolla tätä kohtausta on se, että viimeksi kun mä Wiillä pelasin tätä, niin näiden liikennevalojen aktivoiminen oikeaan aikaan oli ihan naurettavan työlästä, johtuen aivan siitä, että puoletkaan niistä ei tuntunut oikein, tai niinku puolet näistä mun lyönneistä tuntui, että vaikka mä löin niihin, niin peli ei rekisteröinyt niitä. Ja okei, mun on ehkä ihan turha sanoa täysrahasta mitään, koska tässä on niin paljon rahaa saatavilla tässä tasossa. Se ei oteta tuota minikittiä tuolta, mutta sen sijaan tuo liikennepalo me aktivoidaan joo. Nyt näyttää siltä, että tää olisi menossa ihan helpostikin lävitte, mutta jäikö meillä yksi liikennevalo ottamatta? Mä en edes hoksannut. Ja näitä kannattaa hakata varmaankin pari kertaa uusiksi sen takia, koska tosiaan jos noiden antaa olla liian kauan yhtäjaksoisesti päällä, niin ne deaktivoituvat itsestään. Tuo me ollaan aktivoitu. Olisiko tuolla näkynyt jossain yksi? Okei, mä oon nyt pari kertaa jo missannut sen yhden. Koska mä muistan, että silloin tosiaan viimeksi kun tätä peli... Ei paitsi, että hei, täällä on jossain semmonen tavallaan raiteen vaihtojuttu, jota mun pitää varmaan lyödä, nyt jos miettii. Tuolla näkyy tuommonen, niin mitä jos mä yrittäisin... Okei, jännää. Tää on taas, mä oon pelannut tän kohan aiemmin läpi, ja mä en siltikään muista, että miten tuonne päästään. Joten joo, mäpä selvittelen, että mitä mun pitää lyödä, niin palataan hetken kuluttua. No niin, nyt mä sain aktivoitua tuon oikean raiteen. Siis tuo on kyllä oikeasti, en valehtele, kun sanon, että se on ihan kohtalaisen hankalassa paikassa, mutta näin ikään saatiin aktivoitua sieltä vielä nuo viimeisetkin tarvittavat liikennevalot. Ja Molaram on ihan äreissään tugeeneille. Ja nyt mä en oo aivan varma, että meniköhän tää taas ihan niinku leffassa, koska mun mielestä se oli sillä tavalla, että Jonesi pisti oikeasti ton koko tuomion temppelin niinku hukkumaan. Ja hei, me ei saatu täysrahaa. Ensimmäinen taso, josta sitä ei saatu. Ja tää on ihan kevyesti varmaan lyhin jakso, jotenkin kun ottaa mun leikkaukset huomioon. Mutta joo, eikä siinä. Palaillaan huomenna vielä viimeisen tuomion temppelitason kanssa ja lähdetään katsomaan, että mitä tapahtuu Molaramille ja tuomion temppelin lopulle väelle. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!